Laitela. Ismo Laitela. Hei, lata, nyt noin! Anteeksi, rouva. Asiahan on sitten sille selvä. Senorita! Eduskuntaan. Kaikesta ne ihmiset jaksakin valittaa ja vinkuu alennusta. Eikö me voida hoitaa tää asia jotenkin sivistyä? No hoidetaan ihmeessä. En ikinä. Haluut sä turpaas? Hei! Helvetti. Homoja. Höpö. Ismo. Kuulit sä? Mitä? Joku kolahti. No ei kai. Kyllä. Nyt turpo kiinni. Ja sä lähdet. Ja vielä pesäpallo mailalla. Joo. Jos mä näen sut Kallen kanssa, niin sen jälkeen sua ei tunnista edes äites. Koko liha piivi. Intiimissä konttorissa vähän puuhastellaan. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Meinasin tossa mennä homon kanssa naimisiin. Mikset sä voi? Mikset sä itse lähde? Sinne vaan, muiden pervojen sekaan juhlimaan. Missä? Mitä helvetti? Kirsikka, peruna, muussi, tomaatti, homo, rakki, pervo, mozzarella, kiisseliä. Mulla on velkoja. Musta mies. Muutako mä tonne takahuoneeseen vai? No niin mä teenkin. Mä kerron asiasta poliisille. Naapurin rouvi. Voi helvetin. No ei kai. No en. No niin. Pakkohan mun on jotain tehdä. Ja nyt ulos täältä. Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Tästä irtoa tapaa! Siinä missä rotat ja torakat. Seksi Seppo. Seppo. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Seppo. Ei kai vaan sun sydän. Seppo. Sinne meni Osteri Ossi. Sinne meni. Sinä turpa kiinni nyt. Sopii yrittää. Tappo melkein. Teillä noin palvelut pelaa monella tapaa. Turvekylvystä. Tämähän on musta mies. Tää teki oikein Edvardtia. Voi helvetti.